Baldisruuttia. Ahahaha, nyt mä saan alennettua mun kuumetta. Okei, sitä on täällä. Tää on niinku joen varressa, eli se tykkää viihtyä tämmösissä kosteissa paikoissa, virtaavien vesien lähellä todennäköisesti. Okei, toi ollaan peuraava vähän ongelma. Mun on vähän pakko ehkä työntyä nyt. Miksi teit samalla tavalla kuin peura teki? Tuolla edessä päin oli... Voi rähmä. Mighty Whip. Ja nyt se pääsi lähitaisteluun. Ovella tota noin niinku... Ovella pako, mutta... Se onnistuu. Eikö sinä ollut kaveri vielä? Lensikö kaverikin? Joo. Meni koskee alas. Miksi nää kaikki on vihamielisiä täällä? Joo, voittekin muuten haistaa vaikka
pääsen karkuun juoksemaan. Karkuun. Sitten tehdään niin. Ja susi tuli purelemaan takapuolesta. Joo. Alkaa selkeästi mennä niin kuin tiukemmaksi ja tiukemmaksi tää vastustus. Tässä näin niin kuin mitä enemmän pääsee niin kuin eteenpäin tätä. Pohjoinen näyttäisi olevan jo semmoista endgame paikkaa, että katsotaan nyt pystytäänkö me. Okei, no on tossa. Tää näyttää siltä, että tää on niinku tämmönen vuoristotie. Tästä nyt ei oikeastaan pääse oikealle eikä vasemmalle. Oho! Tuo näyttää mielenkiintoiselta. Paikalta. Täälläkin tykätään tommosista oudoista. Tarkoitus, minkä takia niin kun Nolan jousia on juuri estää se, että joku pelaa niin kuin minä pelaan. Että on se hyvä, että nyt tää niinku mennä pois jousimiehen niinku tulilinjalta. Vaikkei toi ole mikään niinku kaksinen toi tekoäly. Kohtuulliset. Johan ne on murhannut joku. Tielle oli murhattu joku. Myrattover Fogville. Tietysti tonne olisi voinutkin lentää myöskin, että mutta ei nyt tullut mieleen. Oho, täällä on raunioita kanssa. Terveydestä on ollut viime aikoina puutetta, niin mä otan nyt sellaisen sitten. Varmaan ottaa se talentti, että voi pauksen luuviulut. Niin tiellä on siis niinkun epäkuolleita ja eläviä bandiitteja. Tämä ei ole yhtään hyvä.
Niin mitä tosiaan kuolleet bandiitit, mitä ne jatkaa sitten, mitä ne tekee sen jälkeen, kun ne on kuollut? Mulle mä tämän puhut toisesta samaan aikaan. Tää on ihan loistavaa kyllä. Tää on todennäköisesti hyvin vaikeeta päästä ohi, mutta yritetään silti. Aika jännästi tässä on niinku ihan lähellä asutusta on myöskin luurenkoja. Se on vaan näitä juttuja, että saattaa olla kyse, että se on jonkun toisen olema. On muuten huonossa paikassa ne. Tässä on jonkinlainen karkuun. Tää ei näytä hirveen hyvältä kyllä. Miksi täällä on vaan tyyri? Miksi täällä on susia ja vaan tyyreitä ja kaikkea muuta? Ouch. Jo pääsin niinku karkuun, mutta en päässyt vatyyriltä karkuun. Joo, hetki aikaa oli vähän jännää. Onneksi pystyn tässä pelissä kontrolloimaan niin kun vähän tota noin niin kun suuntaa, niin Throatstone Processing Plant. Okei, tää on taas uusi paikka. Niin, että mihin suuntaan lentää. Ja se tyyppi, joka on varastanut, tai se kaksikko, joka varasti, niin mä
varastin sen niin kuin taulun, niin on täällä jossain. Melkoinen paikka kyllä. Niin, pitää olla vihamielinen, jotta sen päälle voi summonoida jotain. Matyyrit on aiheuttanut bisneksen loppumisen. Kaipa se on se joku semmonen asia, mikä pitää niinku bisnessuunnitelmassa sitten niinku ottaa niinku. Ja se oli ansa. The bite of flea. Shit! You'll fucking burn for this, I swear! Siinä toi lisävahinkoa tulee just siitä, jos on jo valmiiksi tulessa, niin. Se on jumittunut.
Joo. Se on jumissa siellä. What? That's all you've got? You'll bleed for this, I swear it! Vähän raskas toi taistelukirves, mutta... Joo, mä huomasin, mä vaan käytän näitä tehokkaampia loitsuja hyväkseni, niin... Vanhoja nuolia, ne on kaikki mun siihen ampuja. 17. Se on aika paljon. Missäs mulla on noin kirjat? Siis taitokirjat, mä tosta sain yhden juuri äsken. Niitä on 25-50 handcrafti. Eli mun ei kannata sitä käyttää. Eli kannattaa käyttää. Koska tää on juurikin... Koska taistelutaitoihin ja niinku muihin, niin... on eri pistemäärät. Tämän rosvojen luola, minkä mä puhdistin just. Powder barrel, onks nää räjähtäviä? Tätä täytyykin muuten testata, että onks... Assassin huudi. Onpa täällä ollu aikamoiset. Tää on vaan niinku näyttää tyylikkäältä sinne ja muuta. Muuta ollut. Effikin on tuolla edessäpäin. Mikähän sitä vahtii? Tää on yllättävän hyvä tää Frostrune, vaikka se onkin niinku... Okei, yritetään nyt tällaista. Mulla on täällä... Upsita. Niin, tämmönen. Ugh.
Okei. Sieltä tulee jotain. Ai ei. Niin pitkä ase, niin ulottuu pidemmälle. Ei niinku peruuttaminen riittänyt. Tässä pitänyt lähteä blokkaamaan. No joo. Mä vaan tajuan, tää on edelleenkin niinku, että siis se blokkaa toi kilpi ilmeisesti vaan osan vahingosta. Et jos... Et se on enemmänkin joo, että mun täytyis oikeeseen aikaan tempasta takaisin, että se ei vaan keskeytän siis sen animaation. Eli animaation keskeytys on tässä nyt se. Ajoitus täytyy saada vaan kuntoon. Myrkytetään tää saman tien. Just a scratch. Lucky hit. Okei, ja nyt sinne tapahtuu jo. Tapahtuu jotain. Me päästiin tähän asti. Lucky hit. Lucky. Se oli muuten ihan oikeesti parantunut. Okei, tältä saa. Täältä muuten löytyi kaikkea kivaa. Näissä on armori aika kovaa. Koska mulla oli tää steel kuirassi. Tuo voi tiputtaa pois. Ai niin, mulla on tää ollut jatkuvasti päällä. Turha. Aika paljon mun täytyy vielä tiputtaa, sillä oli kaikkea kivaa nimittäin. Hirveen kasa miekkojakin. Riimukirves. Ihan läpällä, koska mä en yksinkertaisesti vaan tarvitse sitä. Niitä tulee jatkuvasti, jo bandiiteilla on niinku teräslevyä, niin... Tää on ihan turha. Näköjään vahingossa tullut mukaan. Aha. Aha.
tuli vaan vähän niinku ehkä raskas. Vielä ei testattu, että poksahtaaks toi. Mä saan ainakin yhden. Yhden tosiaan niin kuin Ambrosian saa tehtyä. Nyt tuli niin hyvää tota matskua, että niin pakko ottaa muka. Eli pari kiloa mä oon ylipainoinen. Okei, tota mä en luultavasti tarjoa. Mä en tiedä, poksattaaks nää. Okei. Eli teemme tieteellisen testin. Räjähtääkö musta ruuti? Kyllä se näköjään poksahti. Ja tää tuli tuolta omasta huoneestaan tää kaveri. Rubiini löytyi. Kuvitti kattoo vaan ympärille. Mä tykkään tästä modista just tän takia, että kun viittii katella ympärille, niin tätähän löytyy kaikkea kivaa. Mutta 5 kiloa pitäisi vähentää. Noita tulee jatkuvasti, näitäkin tulee jatkuvasti. Tämä on vähän ehkä vähän saa noista rahaa. Tarvin vaan yhden. Ihan vähän vielä. Toi ei oikeastaan millään tavalla ole tärkeä. Wait! You're not one of the bandits, are you? What? You have to help me. No! That is... You are. But I'm a person. Only that she trapped me in here. This wild mage. This witch, Thruster. She did this. Leaf, my companion. She managed to knock her out and flee with me. But then there were these bandits. Malphus. My leaf. They killed her. Well, you're talking to a painting, aren't you? Point him. I'm sorry. I'm just done with this. Andraster. This is what she does, you know. She takes away people's essence and locks it inside these paintings of hers. Sen takia ne on niin eläviä. Vibrant, or whatever you want to call it. Normally you wouldn't be able to talk with me. But Leaf stopped her before she could trap me completely. Still, not soon enough. Leaf and I were mercenaries. Witch hunters from Arazio. Tal Ghul, to be precise. We had the... well... that things are turning here in Endoril at the moment.
So we thought we would make passage and try our luck here. One of those sublime from Ark. He didn't want to tell us his name because he was afraid. At first I thought he was exaggerating, but now I know better. Andrasta. She hates Ark, you know. She hates the nobles more than anything in this world. She says they are decadent and care about nothing other than their pennies and the latest haircut, while people have to live like rats in the Undercity. And she's a wild mage. A psionic, to be precise. Hmm. No. She waits for them to come to her. Do you know what people pay for a painting by her? A worker could buy a house with that money. And she says whoever is willing to waste that much money on vanity doesn't deserve to live. Nobody notices anything different in the beginning, you know? The people she paints, they behave like always. But in reality, they are no more than lost ones. Puppets without a will who go about their daily business. And then, usually a couple of moons after the painting, they die. Suicide. A heart attack. Nothing anyone could trace back to Andrasta. That's what's so horrible about it. In any case, our employer, he somehow found out, and he hired me and Leaf to put an end to her atrocities, once and for all. Because I'm trapped in a painting, and the woman you just talked is known for this kind of painting. Why should I lie to you? Don't be a fool. We pretended we were customers. She painted me first. Leaf noticed too late what was happening, but she managed to overthrow her. Then she took the painting and ran. We would have both gotten away if it hadn't been for those damn highwaymen. Oh, Leaf. I just can't believe it. Please. You have to bring me to Andrasta's house and kill her. I think I know how I can break the spell and get back into my body. But she needs to be dead for that. Please. Menee aika tiukaksi. Thank you. We have to do this for Leaf. Tää on ihan ok, koska se tekee manallekin niin kun. Täällä voi tulipalloja heitellä. Powderbarrelit on tossa. Se yrittää kuitenkin puhua meitä puolelle. Minä tässä. Minä tässä tiputtelen muutaman tynnyrin, jossa on räjähtävää ainetta, niin tähän viereen.
If it isn't my new friend, find anything? Oh, wow. Such drastic claims. And who told you this, I wonder? The lost king of the fabled empire of old Aranath? Or just one too many bottles of rum? Cut the act. She knows everything. Just make short work of her, will you? She will try and manipulate you with every word that she says. I know her. All right, fine. No point in beating around the bush any longer, I suppose. So, where should I begin? Yes, our Azalean friend inside that painting is right. I have those nobles on my conscience, quite a lot of them. And you know what? I don't feel regret. Every one of those bastards deserved to die. Ugh, do you think I picked this place as my workshop by coincidence? This forest, it is the proof of how rotten this country really is. Kääntän historia on. Thousands of men and women slaughtered because they followed a woman who dared to say that this oh-so-holy society is nothing but a lie. Pointti. The path, holy verses, they are nothing but mental shackles so that the poor stay poor and the rich huumetta massoille, tämmönen ajattelu. Who are we to doubt what fate the path has chosen for us? Malphus alone knows our destiny. You notice something? That shaveling talk for each shit or die. Balrak, what are you doing? Just kill her, damn it. Do you have the slightest idea how many people this wench has murdered? Says the witch hunter from Eraziel. Tell me, were you also there at the Purge, 8212? How many magically gifted girls and boys of the free folk did you kill? Only because they dared to worship the gods of their ancestors rather than your civilized lightborn. I hope your employers paid well for that. Just kill her for fuck's sake. Kill her. I hate it when people shout in my house. I know a few dead nobles aren't going to change anything, but at least it's a little justice for those poor souls who have to pay for their decadence in the Undercity. Do you really want me to go into detail? Kyllä. This witch hunter, as he styles himself, is nothing more than a murderer. He and his order were part of a massacre, which puts even what the order did to the Blood Moon rebels to shame. But of course, he will tell you a different story. They always do. Exactly. Nice and clean, and nobody ever suspects a thing. Well, at least that's what I thought. I must have gotten careless. Exactly. Well, as I see it, there are two ways of ending this. Number one, you give me the painting. I take care of our talking friend in there, and we both live happily ever after. Mm-hmm. Number two, you make a mistake. Tää on joku tehnyt virheen. Correct. Probably, but we'll see about that. I'm old. And, truth be told, it doesn't feel as satisfying anymore. Mm-hmm. As you wish. Ei kuollut kerralla. Okei, nyt sillä on batterit loppu. Eli nyt kannattaa mennä niinku... lähtee hyökkäykseen. Paitsi että silloin oli kyllä kaveri apuna. Number two, you, as you wish.
Okei, se oli psioninen räjähdys. Hetkeä aikaa, niin oli todella alhaalla noin. Onpas tää kallis. Oho. That was intense. Fine. Listen. Nyt säkin oot sotarikollinen. Yes, I made mistakes in my life, just as everyone Varmasti. Does. And I'll have to live with them till the end of my days. Which is, truth be told, also one of the reasons Leaf and I left Araziel to come here. But whatever we did, what this witch did was worse by far. Mm-hmm. What? Oh, yes, sure. Here. This is all I have with me right now, but I guess I owe it to you. Anyway, I guess I have to put my thoughts in order. Leaf, she needs a proper burial. We should have never taken this job. Hmm. Jaha, täällä on sen uhri. Melkoinen psykopaatti oli. Yes. Nyt se vaan täytyy jotenkin selittää tuolle sen tyttärelle, että mitä pääsi käymään. Joo, että sun äiti oli psykopaatti ja ne ei ollut muuten oikeita tauluja. Miksei täällä ole kaiteita? Joo, eli tämä kannattaa pistää päälle, kun menee myymään. Madame? Stop ignoring me! Yes, did you get a chance to look for my mother yet? Yeah. Just where did I put it? A wild mage? Okay, I don't know what you're hoping to get from this, but if this is a joke, it's far below tasteless.
Get out of my house. Now. Or I'll get the guards. Tää on, sä oot kadulla. Oh. Hei, ei tykänny. Niin mitenhän se olisi niinku tehnyt sitten, jos sille olisi valehdellut. Katsotaan sitä. Yes. Did you get a chance to look for my mother yet? I just don't respect what? The others. By the righteous path that I... Oh, damn it. I had a hunch. I didn't want to believe it. What about her body? Did you... Well... Did you make sure it's safe? Good, then. Then I'll hire someone to bring her home. Oh, lovely adherers of somehow. The crunchy pleasures. Crow I won't let her stay in that accursed forest that... golden brown loaf of our unrivaled fresh tasty bread! Thank you for your help. Or for trying. I wish I could show myself grateful, but you know how my situation is. Tender friends of the grand pleasant melt just away give me some time now, as a okay? crunchy loaf of bread wanders I need to tell from my husband my hands about this. Into yours. Yeah, okay. Parempi tota noin niinku parempi loppu tietysti tietyllä tavalla. Me tosta nyt hirveesti hyödy. Täytyy myydä noi tavarat, niin... Alright. Tämmönen peli. Joo, oli vähän ehkä korkea... tasosta aluetta. Tuolta aloitetaan. Tää on niinku ne ensimmäiset tasot. Se on niinku... Tähän suuntaan ainakin kasvaa. Täällä pohjoisessa oli jo... Farmers Coastilla oli niinku sillä, että tarvii teräsaseita ja muuta sellaista. Ja tää näyttäisi olevan niinku ihan niinku huipputavaraa. Et en tiedä mihin tää juoni meitä olisi vienyt sitten, että missä järjestyksessä nämä alueet pitäisi mennä. Mutta aika hyvin on lääniä ja aika tiukkaakin setti. Tietysti jos haluaa haasteita, niin voit pelata niin kuin mä pelaan. Stop ignoring me. Tää on vielä hullummin. Mutta mä lopettelen tällä kertaa tähän.